niin Teemun kenttähuolto. Joo. Mitäs täällä tehdään? Mikä on Teemun homman nimi? Kuvaa kohta, joka käveli koko matkan. Mä kävelin hetken aikaa niitä. Kono? Joo. Sitten sä kyydin vai? Päätin, että mäpä jään kattoon kännykkää hetkeksi aikaa tuohon rinteeseen. Ja sitten siihen tuli joku pikappi otti mut kyytiin ja sitten mentiin kaikista ohi. Miksi sä kerrot, onko sä mennyt urheista tähän vai sä kävelit koko matkan? No, eihän mä kuullu semmoseen kastiin. Sehän on niin sanotusti takana se mänteä. Siinä on varaakku ehkä. No en tiedä, korjaus on tehty, toimiiko? Test fire! Ammut vaan tarpeeksi ripeesti sillä sormella, kun kyllä tää toimii. Eiköhän tuolla ketään? Ei. No on tossa ihmisiä. Mä en tästä enää läpi. No ei nääkään. Sovitaan, että se toimii. Joo. Sain. Mistä tää tankkitieto tuli? Kannattaa tulla perseeseen! Mikä tässä on se ähitilanne? Se on vielä se ajoneuvo tulossa. Ja ajoneuvo ympärillä saattaa olla vihollista vielä. Mikä on omassa? Omi ja molemmilla puolella. Vissi on täällä. Mauri! Täällä. Takita. Se on sen chillin takarenkaan luona. Missä oikein? Autosta oikealle. Tää käväs muuta näet, mä en näyttä yhtään mitään. Joo. Onks sun muuten se sun kasvosuoja jossain? Se on edelleen sun hallussas. Muuten laatikoissa mun mielestä jo ylhäällä. Joo, tää käväs näet tosiaan. Mä, no niin, edes nää lasit, että näistä nää ei näy läpi. Ei, mutta tää on vielä puska. Just sen takia.
Nyt se varmaan näytin siellä autojen takana. Se on härskisti kävellä vaan tuolla vasemman puolella auton luokse. Oostas. Ojaa pitkä. Vitut. Tuvatella. Autojen takaa kävelee rankasti väkeä. Joo, vihollisia auton takaa. Johan piristi, kun otti tän saatana myssyn pois tästä. Onks sun suojallisit niis? No näköjään. Aa. No kyllä, kiitos. Vittu jäädä tähän, jäädä saatana sotaa. Perkele. Ai nyt lähti. Lekakka se ojampi. Saamme tätä ajaa ne vasta kuitenkin. Joo, sen takia me täällä ollaankin. Itketään se taakse täällä. Teemu, edetä oikealle.
Panu. Onks Panu kuulolla? Se lähti sotiin. Se lähti sotiin. No niin. No tukikohdassa taistellaan, kuten äänestä kuuluu. Ja me ollaan käytännössä 1-2 niin sanotusti tukikohdan reservi. Eli silloin me ollaan koko ajan valmiina, että jos jossain vähän alkaa mähinä, me mennään tarvittaas mukaan. Ja meidän fabi, mitä puolustaa yksi joukko koko ajan, aina 3 asti, niin me tuetaan niinku sitä. Eli silloin me lähdetään käytännössä 1-2, me ollaan niinku radion päässä ryhmäjohtajan saatavilla ja toimitaan organisoidusti. Muuten tässä niinku sit sen jälkeen, niin sit saa tehdä mitä haluaa sen 2-3 välisen ajan. Silloin hoitaa toinen joukkue tämän niin kuin tukikohdan puolustuksen. Ja minkä takia ne tänne hyökkää? Ne hyökkää sen takia, koska meillä on 2 ydinasetta tuolla noin. Ja ne haluaa saada ne haltuunsa. Mitäs Geneven sopimus sanoo näistä ydinaseista?